Ei muuta kuin katsotaan sitten taas vaihtui kuljettajakin. Myöhässä. Katsotaan, mitä täällä on oikeastaan enää kannettavaa. Täällä ei loppujen lopuksi ole paljon mitään. Miten voi olla tyhjä, kun on raadetelmissa? Siksi kun mä oon juonut sen. Hei, eihän täällä oikeastaan paljon mitään. Kaikista painavin juttu on nyt toi pesukone. Että riskeimmät vihas. Pesukone. Ja sehän täytyy viedä sinne vitun varastoon. Sinne peltihalliin. Niin kuin noin. Täh? Niin kuin noin. Niin, just noin. Epa, penkkiä viimeinen. Niin, ja kellarista haetaan muuten jotain tavaraa. Ai. Kellarissa haetaan tavaraa. Mennään katsoa, mitä kellarissa on. Siellä oikeastaan on yhtään mitään järkevää. Mutta täytyy viedä tuo yksi penkki. No eihän tämän lukko aukeaa muuta kuin vittu puukolla. Nippu sinne kun on. Oottakaas, kun mä nyt saan. Tosta noin ja... No, ei muuta kuin toisaan loppujen lopuksi. Nyt ei täällä näe mitään. Tää on jotain ihmeellistä tavaraa. Mun ämpärit pitää viedä. Vittu kukkaruukko, linnun pönttö. Nää pitää kaikki viedä pois. Nyt ei täällä näe mitään. No, on sama. Penkki pitää viedä. Ne menee varastoon, niin kuin pesuvuodekin.